Yölinjalla Pekka Sauri. No, onko Lunssilla vaan terve? Terve. Tuota niin, osaisiko se tuommoisen asian sanoa mitään, kun tuota niin, meikäläinen on tuota niin, reipas alkoholin ystävä, niin kuin tiedät. Kyllä. Niin tuota, sitten jos tuota yrittää tuota viinan pottua heittää pois, niin kyllä miehestä tulee sitten tulee täys, miten hän sanoisi, että niin, ei sitä kyllä tee mitään. Sitä kritisoi joka asia, joka helvetin homma on tuota niin, no minkä takia sun pitäisi heittää viina pois? No siinähän se onkin, että niin no, perkele jääty taas tuo, kun minä pontikkaan tulen mökillä teen, niin mulla jääty letkut perhana vielä, niin minä sitten kävin tuossa AA-kerhossakin ja kyllä mä sitä porukkaa mä sanon ihan suoraan, että niin ei sitä kuuntele kyllä erikkisää. On ne niin ittiän täynnä olevaa sakkia, että niin itsestään kerrotaan ja sitten kehutaan ja miten tässä nyt on. Ja vissiin minuutille on selvä, että miten kauan tässä ollaan oltu selvinpäin ja niin poispäin. Että niin, se niin ei mene kalloon, ei sitten missään nimessä. No mikä sut saa yrittämään olla selvinpäin tai lopettamaan? No kun meni nuo letkut jäähän perhana vielä. Letkut jäähän? Niin. Kato, kun mulla tulee tuosta jovesta tulee tuota, niin nuo lauhoitusveet tuohon pontikkapannuun ja ne meni jäähän ja tuota. Ja nyt sä oot ilman pontikkaa vai? Niin. Tässä nyt on vähän aikaa ollut, niin. Mutta kyllä jumalauta menne se tuo mielikirjalle, niin sitä tulee vittuiltua muijalle ja joka paikkaa pitää sitten ottaa niin kauhean kriittinen ote. Koko maailmaan päin perhettä perkele, kun muutaman päivän selvinpäin, kun 30 vuotta junun viin. No oot sä nyt monettako päivän selvinpäin? No mi on nyt viikon ollut tässä, mutta tuota, niin, kyllä mi alan juomaan. Ei minusta tule, kyllä mies menee, niin ainakin mie menee niin vittumaisesti, että niin, eihän minua kato kukaan. Ja viinan kanssa oot sitten hauskempi mies vai? No ihan varmasti, ihan normaalisti tuota niin tälle, että niin pystyy olemaan ihan normaalisti kommunikoimaan ihmisten kanssa, eikä mitään ongelmia. No mitäs aikaisempina vuosina? No 30 vuotta mä oon juonut. Niin, mutta kun sanoit, että on niin kuin letkut mennyt jäihin, että eikö ne aikaisemmin ole mennyt jäihin? No, onhan ne mennyt, mutta tuota niin, nyt tuossa tuli vaan, se on niin huonossa kunnossa, että niin en pystynyt niitä jäähdyttämään ja tuota niin. Ja sulattamaan. Niin, sulattamaan ja sitten tuota niin, muija ottanut nuo raha-asiat, että niin hoito, niin minä rahaa pääset käyttämään lainkaan muuta kuin ostamaan vähän sokeria ja hiivaa, mutta niin, niin tuota, ei pääse viinakauppaankaan. Niin tuota. Onko tämä uusi tilanne? No tavallaan tämä on uskallinen kyllä joo. Tuotamaan vaan, että niin, mitä mieltä sä oot tuommoista, onko mitään kokemusta tuommoista porukasta, että niin, olen mä kuullut, että siellä jotakin saisi niin kuin jonkunlaista palautettakin, jos sinne hamppi menee, mutta niin, ainakin minun näkökohta oli se, kun mä kävin siellä yhden kerran, niin kyllä mä en sanonut mitään muuta, että melkein raivostui. No mä en ole koskaan itse käynyt AA:ssa, mutta mulla on sellainen kuva, että se joillekin se sopii ja joillekin taas ei. Niin. Sä voit kuulla niihin jälkimmäisiin. No, ilmeisesti joo. Mä tuota niin, kyllä mulla oli semmoinen tilanne siinä, että niin, ei mua muuta kuin harmitti vaan se. Ne oli niin itsekeskeisiä sällejä, jotka puhuu siellä ja itsestään. Ja sitten mä vähän epäilen, että niin, eiköhän ne puhunut niitä samoja juttuja kuin niin joka kerta, kun ne siellä kokkoontuu.
Ja puhuiko sinä mitään? No tuota, kylläpä mie sen verran voin sanoa, että niin minä muuta puhunut kuin minä vittuulin niille. Millä tavalla? No, sanoin ihan suoraan niille, että niin, juuri mitä äsken sanoin, että niin, kyllä tämä on sen verran sisälämpiävää porukkaa, että niin, voittehan te lähteä muualle kiittiä ne kehumaan kuin tämä. No mitäs ne sanoivat? No, kattelivat pitkin nokkavartta minua tietenkin ja kattelivat vähän toisinta, mutta ei ne silleen. Kai ne vähän niin katsoo sitä, että jaha, tässä on tämmöinen alkoholisti tämmöinen. Mutta kyllä ne otti itsensäkin, se on aivan selvä. Mutta minä muuta haluan sanoakaan kuin sen vaan, että niin, kyllä se on pirun viekku tuota, niin, tuota ikänsä juonut tuota viinaa ja tuota niin, lähdepä siitä sitten tuota niin yhtäkkiä olemaan selvimpä ja alat katselemaan tätä maailmaa, niin voi kyllä sitä on kusipää perseleen, niin pitää alkaa joka paikkaa ottamaan kantaa. Ainoa mikä on, niin minun tälle kissalle, tälle helekatille, niin tälle minä olen vittuillut, mutta niin muijalle ja joka paikkaan perkele pitää ottaa saatana niin helvetin kriittinen kanta, että siis ei mikään ei ole hyvä. Mutta eikö tämä nyt ole vähän semmoista vieroitusoireita? No, se on kautta. Varmasti sitä, mä haluaisin sanoa, että niin varmaankin semmoista. Että eikö se mene pikkuhiljaa sitten ohittaa? Sitä minä en päästä ohi, minä alan juomaan uudestaan. Niin kuin ajattelit? No, kyllä, tämmöisellä miehellä tee mitään. No meinaa sä putket sulattaa sitten? Joo, totta kai. Jumala ehdottomasti. Kohta sä ryömit siellä puhalluslampun kanssa? Vai? En minä ryömit. No kun minä otan tuota viinaa, minä otan... Mutta siihen malliin, että niin... Ja mulle ei rami karkaa, niin kuin pohjoissa sanot. Että mulla ei niin kuin muistilennä pois koskaan. Mie hyvin syön sitten jäljeltä, niin mie niin kuin tissuttelen pikkuhiljaa semmoisen litran päivässä ja näin poispäin. Niin tuota, ei siinä ole mitään. Ja kerran päivässä syö kunnolla, niin sitten ottaa noita lääkkeitä, mitä pitää olla meikäläisellä. Niin ei siinä ole sen kummempaa, mutta niin. Se, että niin jumalat, kun heittää tuommoisen pitkäaikaisen viinautun pois, niin kyllä siitä ihmistä tulee kusipää. Meiltä loppuu nyt aika, mutta mä toivotan sulle sinnittelyä. Joo, sinnitellä. Hyvä. Terve. Joo, hyvä. Tuu käymään Pekka Sauri-kanavalla joskus. Täytyy varmaan tulla.